on nimittäin teille voimistelu sitä verran hurja laji, että me päätettiin vähän raottaa näitä harjoitussaloja. Me ollaan Silakan kanssa sitä mieltä, että toista Barcelonaa ei tule, me ollaan hirvittävässä mitalin älässä. Silakka, permantosarja vähän näytille siitä. Lähde sillä liikkilokkisarjalla liikkeelle ja hyvää ryhtiä. Perusasento lähdet pyörittää niitä arabialaisia siitä oikein murjot. Justiin hyvä ilma on välissä komeesti. Kuperheikkoja pari vielä. Puoli volttia voltti siihen perään ja hyvä tasajalka-alas tulla. Kynttilällä pysyy. Renkailla meillä on oikeastaan vaan yksi liikesarja. Se on kulmanoja ja yhden kerran ristiriipunta. Ja murjas ylös, kulmanoja. Ja sitten ojennus. Nilkat suorana, laske ristiriipuntaan, laske rauhallisesti. Ja toinen käsi irti. Piirrä, pisteitä ropisee perä ja laskemaan. Joo. Sillä pitäis kulta ropista. Ja seuraava teline. No niin, Silakka. Rekki on raaka teline. Tässä tarvii olla jerkkua rantaa, se meinaa pärjätä. Mä näytän sulle eteen tästä nyt tämmösen aloituksen. Ja sitten polviputkari tästä lähtee. No niin, ja reipas ilme. Ja kieppi, kiintopyörähdys ja valmistuskippi. Purista perseellä ja kieppi perään ja sieltä purotaan. Hyvä. No niin, Silakka, sanos nyt miltä tuntuu tommosen rankan murremisen jälkeen. Tuleeko kultaa Atlantasta? Kyllä tulee. Mun mielestä jumppa on aika hieno.